Seuraavana Köln. Suonissani sykkii niin paljon vielä, voittamatta on. Villit tunteet, oikeat otteet, vievät miestä eteenpäin, korkealle ja kovaa. Matka jatkuu, uusi aika koittaa. Elämältä maistuu nyt Kanto-Karjala. Olen saanut paljon, silti tahdon lisää. Suuntaan katseen eteenpäin, en aio voimia säästää. Kirkas taivas, kutsuva tuuli. Otan irti kaiken sen, minkä luonto vain antaa. Matka jatkuu, uusi aika koittaa. Elämältä maistuu nyt Kanto-Karjala.
Rinnassa roikkuu Euroopan mestaruus kultamitali. Millä tavoin Keijo Säilynoja tuollaista mitalia arvostaa? Kyllä, tämä on mulle ensimmäinen, että mä en ollut viime vuonna mukana, kun meidän joukkue voitti viime vuonna. Että kyllä tällä hetkellä tunne on mahtava. Että kyllähän Suomen mestaruus ja sitten maajoukkueen pelit, ne on erikseen, mutta sitten tää tulee seuraavana. Oletko vastaavassa tunnelmassa ennen jääkiekko-ottelua pelannut? No oikeastaan en ole tämmöisessä metelissä pelannut, kun ei oikein kuulu omia ajatuksiakaan. Että kyllä oli hyvä fiilis. Mä luulen, että me oltiin aluksi pikkusen katseltiin haavi auki, mutta kyllä se siitä lähti menee. Mitä mietit, kun toista kertaa lähdit rangaistuslaukauskilpailussa maalivahti Joosef Haissia kohti, niin päätitkö jo hyvissä ajoin, miten tällä kertaa kiekko verkkoon pannaan? No ei itse asiassa ihan vasta pari metriä ennen siinä. Että mulla ei ole hirveästi oikein mielikuvaa siitä tilanteesta. Mä aika paljon jännitti. Mutta hyvinhän se kuitenkin meni, nyt jo vähän hymyilyttääkin. Teillä on aamulla aikaisin lähtö, mutta kaidetaan sentään jonkun verran juhlitaankin Euroopan mestaruutta. Kyllähän sitä pikkusen pitää juhlia. Ei muuta kuin juhlimaan. Kiitos. Siinä on rauhallisen näköinen mies, vaikka trilleri on takana. Tuolla maalin suulla ei kuitenkaan tainnut hirveästi hymyilyttää. Köln painoi päälle aika rajusti. Ei kyllä hymyilyttänyt. Sanotaan, että me ei välttämättä pelattu ihan niin hyvää peliä, että mitä me parhaimmillaan pystytään, mutta kuitenkin joukkue taisteli hyvin. Ja kyllä muutamia tilanteita oli pahoja paikkoja, mutta kyllä niin puolustus siivossa tosi hyvin. Minkälainen tilanne maalivahdille tuollainen rangaistuslaukauskilpailu on? No siinä on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa, että saat joko sankari tai sitten joukkue on hävinnyt ja se on ihan onnepeli. Tällä kertaa oli silleen hyvä, että sanot tuossa jatkokiekossa eka oli tietenkin tärkeää, että piti saada kiinni ja toinen oli taas silleen, että ties kun saa kiinni, niin peli loppuu siihen. Miltä tuntuu olla sankari? No se on aina hienoa, mutta sanotaan, että kyllä me koko joukko ollaan sankareita. Sen verran kokemusta ja mä oon ollut mukana näissä rankkareissa aikaisemminkin, että ei siinä ole muuta kuin vaan toivoa ylhäältä apuja loppujen lopuksi, kun ei voi enää mitään tehdä. Että silloin kun on rankkariampujat määrätty, niin sitten ei voi muuta enää kuin ristiä kädet vaan. Et viimeinen rankkari, niin en mä kattonut sitä, mä kuuntelin. Se kuvaa hyvin sitä tunnetta, ei siinä ole enää tekemistä sitten. Sinulla on menestystä aina maailmanmestaruusta myöten. Kuinka korkealle Eurooppa-cupin voittoa arvostat? Tää on seuratasolla ykkösturnaus ja tietyllä tavalla siihen tarvitaan joko edellinen Euroopan mestaruus tai Suomen mestaruus pohjana ennen kuin pääsee edes yrittää. Ja siinä mielessä arvostan tätä erittäin paljon. Ja tää turnauksen luonne on uskomattoman trillerimäinen. Että tässä pelataan niin pienillä marginaaleilla koko ajan, että tää on todella huikea turnaus. Köln laittoi teidät koville tänään, yllättikö vastus? No ei kyllä, että tässä on pelattu jo edellisenä talvena seuroja tähän turnaukseen ja kaksi karsintaturnausta syksyn aikana ja nyt oli kaksi joukkuetta enää mukana. Mitään muuta ei voi odottaa kuin tasaista peliä. Miten uskot tämän menestyksen nyt heijastuvan kevätkaudelle ja kotoiseen SM-liigaan? Paljon on puhuttu SM-liigan tasosta ja me on omalta osaltamme osoitettu se, että SM-liigan taso kyllä kestää edelleen vertailu Euroopassa. Kiitoksia ja juhlikaa kunnolla.
Ja tässä selviää Jokereiden runkosarjan voitto. Ja runkosarjan voittajana Jokerit ei ole koskaan voittanut Kanada-maljaa. Virtatie on takana matkaa, on hiki virtaa, kukkua kuivaa. On tuttu joukko koossa, taas täysillä tullaan. Vaikka alkaa jo jalka painaa, on pakko jatkaa, ei saa luovuttaa. Niin paljon vielä on meillä voitettavaa. Korkealle ja kovempaa, kohti jotain parempaa. Nyt tarvii saada uutta voimaa, raikkaampaa. Kaada Karjalaa. On aivan turha jarruttaa, kun on vauhtiin päästy alta palavaan. Haanat auki ja kierros vielä. Voitto kotiin otetaan, sillä sitä tultiin hakemaan. Kun vielä hetken jaksaa, niin tulla voi alkaa. Korkealle ja kovempaa, kohti jotain parempaa. Nyt tarvii saada uutta voimaa, raikkaampaa. Kaada Karjalaa. Korkealle ja kovempaa, kohti jotain parempaa. Nyt tarvii saada uutta voimaa, raikkaampaa. Korkealle ja kovempaa, kohti jotain parempaa. Nyt tarvii saada uutta voimaa, raikkaampaa. Kaada Karjalaa. Ja Tappara Ilpo Kauhanen 3 torjuntaa. Runkosarjan voiton kunniaksi Jokerit saa Harri Lindbladin muistopalkinnon. Ja muistopalkinto ojentamassa SM-liigan puheenjohtaja Martin Saarikangas ja toimitusjohtaja Urpo Helkovainen. Parhaimmat onnittelut ja raikuvat aplodit Jokereille. Pudotuspelien ensimmäisellä kierroksella vastassa oli Ilves, joka kaatui voitoon 3-0.
päättyi 3-1 ja Jokeri toisen ylikäyttäjänsä välieriin. Valtteri Immonen siniviivalla ja nyt on varrella paikka ampua ja laukaus lähtee, se on maali! Maalitekijänä Ismo Kuoppala! Valtteri Immonen ampuu, Pietilä torjuu, rebound Haukkana paikalla Kuoppala ja Kuoppala tunkee läheltä kiekon maaliin. 5-55 ja 1-0 Jokereille. Maalintekijä elämänsä ensimmäisellä playoff-osumalla Ismo Kuoppala ja syöttäjänä Jokerikippari Valtteri Immonen. Jättö taaksepäin, Kakko luukulle ja maali! Maalintekijänä jättiläinen Aleksandr Andrievski suureen synkkyyteen ja kiekko on maalissa. Maalintekijänä on Tony Virta. Siinä Janetskit ja kumppanit nukkuvat täydellistä talviuntaa. HPK pystyy tukkimaan keskialueen täydellisesti. Siniviivalla on vastassa aina 4 miestä ja siihen pysähtyy Jokereiden meno. Ja jos sama tahti jatkuu, niin tulevista otteluistakaan ei kovin paljon hyvää ole luvassa. Nyt tulee kuitenkin Ylönen ja... mikä maali! Jussi Ylönen niittaa kiekon etunurkasta reppuun. Peliaikaa 6.45 jäljellä. Tästä tulee hirvittävä loppu. HPK ottaa ensimmäisen voittonsa, kaikkien aikojen ensimmäisen voittonsa Jokereista Helsingistä. Pepiste aloitus, Saarikoski, Peltomaa vastakkain aloituksessa. Todella tuskaiset sekunnit ja kiekko tulee